Tervetuloa seuraamaan medialähetysjärjestö IRTVn lähetysraporttia. IRTVn perustajat Hannu ja Laura Haukka ovat tehneet medialähetystyötä 40 vuoden ajan, ja tätä on juhlittu Helsingissä ja Tampereella. Ja tämänkertaisessa ohjelmassa näemme toisen osan Helsingin kulttuuritalon juhlasta, mutta sitä ennen hieman uutisia. Pietarissa ja Moskovassa on tavoitettu kesän ja syksyn aikana tuhansia juutalaisia suurkampanjoiden kautta. Kampanjat järjestivät kansainvälinen Jews for Jesus-järjestö ja IRTV. Pietarin alueella tavoitettiin kesäkuussa lähes 500 000 ihmistä kahden viikon aikana. Kampanjan päätöskonsertissa noin 400 henkilöä jätti yhteystietonsa toivoen jatkokeskustelua. Moskovassa järjestettiin vastaava kampanja syyskuussa. Jälkiseurannassa on noin 700 ihmistä. Ja sitten hieman uutisia Pohjois-Koreasta. Kristittyjä vainotaan Pohjois-Koreassa julmemmin kuin missään muualla. Tästä huolimatta kristittyjen määrä on kasvanut tasaisesti. Kovat asenteet kristittyjä kohtaan ovat muuttumassa kristillisten järjestöjen tekemän työn vuoksi. Pohjois-Korean hallitus myöntää nykyään, että kristillisyys on tuonut maahan paljon hyvää. Ja tästä aiheesta uutisoi Christian Today-uutispalvelu. Ja nyt pääsemme seuraamaan toista osaa Helsingin kulttuuritalolla järjestetystä juhlasta. Sisimpääni vaivaa, kun huolet painaa, mieltä hämärtää. Voin silloin vain mä hiljaisena ottaa kätesi kosketusta lempeää. Sä annat voiman nousta yli vuorten, sä voiman annat alla myrskysään. Vahva oon mä silloin, kun sä kannat ja rohkaiset mua jälleen elämään. Sä annat voiman nousta yli vuorten, sä annat voiman alla myrskysään. Vahva oon mä silloin, kun sä kannat ja rohkaiset mua jälleen elämään. Sä annat voiman nousta yli vuorten, sä annat voiman alla myrskyssään. Vahva oon mä silloin, kun sä kannat ja rohkaiset mua jälleen
elämään. Ja rohkaiset mua jälleen elämään. No niin, hieno, aivan upea laulu. Ja se, mitä Hannu lauloi, niin sen olen myöskin itse saanut kokea niin monta kertaa, ja varmasti myös Laurakin, että sä voiman annat mulle nousta yli vuorten, kaikkien näiden 40 vuoden aikana. Sinä olet, Herra, antanut meille voiman nousta yli vuorten, mahdottomienkin vuorten, kun ne ovat ilmestyneet eteemme tällä taipaleella, niin Herra, sinä olet antanut voimaa. Olet antanut meille voimaa myöskin myrskyisessä säässä. Olemme saaneet nähdä montakin myrskyä, ja Herra, sinä olet vienyt läpi myrskyisenkin sään. Ja vahva on, kun sinä minua kannat, eikö mennyt niin? Vahva on, kun sinä, Herra, minua kannat. Ja sitä me olemme saaneet kokia, ja siitä me kiitämme Jumalaa. Tämä on kiitosjuhla, ja me haluamme aivan selkeästi sanoa suuri, suuri kiitos kaikille meidän ystävillemme, esirukoilijoillemme, kannattajillemme, jotka olette kaikkina näinä vuosina jaksaneet yhdessä meidän kanssamme tehdä tätä suurinta työtä, mitä voi maailmassa olla, ja se on Kristuksen antamaa lähetystyötä ja lähetyskäskyä, sen toteuttamista. Kiitos jokaiselle erikseen. Mä uskon, että kun te olette panneet kätenne ristiin ja olette muistaneet mainita myöskin meidän nimemme siellä teidän rukouksissanne, ette ole varmaan montaakaan kertaa arvanneet, kuinka kriittisen tärkeitä nämä teidän rukoukset ovat olleet. Joskus olemme olleet hengen hädässä ja olemme vain vaistoneet, että siellä on ihmisiä, ystäviä, jotka rukoilevat meidän puolestamme. Lähetystyö ei ole vaaratonta hommaa tänä päivänä. Olemme olleet luotisateessa väliin tuolla Keski-Aasiassa. Jälkeenpäin olemme vain huokaisseet, että Herra, kiitos, että nuo luodit eivät osuneet meihin. Autosta meni läpi, mutta eivät ihmisiin osuneet. Ovat rukoilleet, ystävät ovat rukoilleet meidän puolestamme varjelusta. Ja monta muuta tapausta. Kiitos teille. Tätä työtä ei tehdä, ei yhden, kahden, eikä kymmenen, eikä 20, eikä 50 tiimiläisen voimin. Jos tässä työssä ei olisi mukana tuhansia ihmisiä eri puolilla Suomea, jotka ovat tiiviisti muistaneet tätä työtä viikosta toiseen, kuukaudesta toiseen, vuodesta toiseen, niin ei olisi tapahtunut, mitä nyt näimme tuossa esimerkiksi ruudulla kalenterissa tapahtuneen. Kyllä se vaatii. Se vaatii pitkäjänteisyyttä, se vaatii myöskin näkyä, että me teemme Jumalan tahdomme, me toteutamme lähetyskäskyä tässä meidän sukupolvessamme. Tästähän sukupolvesta me vastaamme. Toiset ovat vastanneet menneistä sukupolvista. Toiset tulevat varmasti vastaamaan tulevista sukupolvista, jos Jumala niin suo. Mutta meidän kollektiivinen yhteinen vastuumme se on se, että me vastaamme siitä, että evankeliumi kuuluu ja näkyy meidän sukupolvessamme. Ja näin me haluamme vielä kerran vain sanoa, että suuri, suuri kiitos jokaiselle, joka on tässä mukana edelleen. Salmien kirjassa, salmi 103, sopii erittäin hyvin tällaiseen juhlatilaisuuteen. Ja siellä kuningas David kirjoittaa sanat: kiitä Herraa minun sieluni ja kaikki, mitä minussa on hänen pyhää nimeänsä. Kiitä Herraa minun sieluni, äläkä unohda, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Daavidin aisapari Asaf siellä salmissa 77 kirjoittaa vähän samanlaista tekstiä, mutta hän käyttää vähän ilmaisee tätä sanoilla, että minä muistelen, Herra, sinun suuria tekojasi menneinä aikoina. Ja David tässä sanoo, minä en unohda, mitä hyvää Herra on minulle tehnyt. Ja David tämän sanoo määrätietoisesti siitä syystä, että hän oli kokenut omassa elämässään sen, että hän ammensi voimaa tähän päivään ja huomisen päivään siitä, kun hän muisteli, mitä Herra oli tehnyt eilispäivänä hänen elämässään.
Ja tämä on tämmöinen terapeuttinen salmi, ja se myöskin toimii tänä päivänä, kun me muistelemme Jumalan tekoja omassa elämässämme, niin me saamme ammentaa sieltä myöskin voimaa tähän päivään. Me jaksamme. Me jaksamme nousta yli vuorten, me jaksamme mennä läpi myrskysään. Me jaksamme mennä silloin, kun me muistamme, mitä Herra on tehnyt ja mitä hän tekee myöskin tänään. Hän on sanonut, että hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Jumala, siunatkoon teitä, rakkaat ystävät, ja tehdään yhdessä töitä. Tämä aika pimenee. Ajan merkit eivät ole hyviä, mutta me tiedämme, että evankeliumi voittaa. Me tiedämme sen. Tämä valtakunnan evankeliumi pitää saarnattamaan kaikessa maailmassa todistukseksi kaikille kansoille, ja sitten vasta tulee loppu. Tämä jae siellä Matteuksen evankeliumissa 24. luvussa on lupaus Jumalalta, jonka hän on allekirjoittanut poikansa verellä. Se toteutuu sata varmasti, vaikka maailma menisi kuperkeikkaa, mullin mallin, menisi nurin, niin tämä yksi jae kaikkien niiden muiden merkkien joukossa, tämä nousee ja se toteutuu. Ja me saamme olla sen toteuttajia omalta kohdaltamme tiiminä, yhteisönä, yhdistyksenä, ystävinä. Me saamme olla toteuttamassa tätä Jeesuksen antamaa lähetyskäskyä. Ja me saamme olla varmoja siitä, että hän myöskin kulkee meidän rinnallamme ja antaa sille menestyksen. Ja se tulee toteutumaan. Tämä maailma kuulee, tämä sukupolvi kuulee evankeliumin. Me teemme oman osuutemme riemulla ja ilolla ja kiitollisuudella. Jumala siunatkoon teitä. Medialähetystalo IRR-TV julistaa evankeliumia 100 miljoonalle ihmiselle Lähi-idässä joka päivä 15 satelliitin välityksellä. Lisäksi IRR-TV toteuttaa tehokkaita suurkaupunkimediamissioita Etelä-Amerikassa, Afrikassa, Aasiassa, Lähi-idässä, Venäjällä ja Euroopassa. Medialähetystalo IRR-TV on toteuttanut suurtehomediamissioita 13 vuoden aikana 100 eri kaupungissa ja 15 eri maassa. Missiot ovat tavoittaneet yli 350 miljoonaa ihmistä. Yhteistyössä olleiden seurakuntien määrä on yli 10 000. Missiokirjaa on painettu yli 6 miljoonaa kappaletta 25 kielellä. Vuodesta 2011 lähtien IRR-TV on toteuttanut 6 mediamissiota eri puolilla Suomea. TVn, Alfa TVn, ulkomainosten, netin, Facebookin ja missiokirjan välityksellä evankeliumin levinnyt tehokkaasti suomalaisiin koteihin. IRR-TV on järjestänyt vuodesta 2011 alkaen mahdollisuusmuutokseen missioita pääkaupunkiseudulla Varsinais-Suomessa, Hämeessä, Satakunnassa, Kymenlaaksossa ja Pohjois-Karjalassa. Mission ytimessä ovat muutoskertomukset, joita on koottu missiokirjaan. Paikalliset ihmiset ja valtakunnalliset julkisuuden henkilöt kertovat, miten Jeesus muutti heidän elämänsä. Jo sadat ihmiset ovat löytäneet elävän yhteyden Jeesukseen. IRR-TVn Israel-osasto vie hyvää sanomaa juutalaisille Messiaasta. Monella tapaa mediaa hyväksi käyttäen. Teemme työtä Israelissa ja entisen Neuvostoliiton alueella. Israelissa on järjestetty kaupunkimissioita eri kielillä vuodesta 2008 lähtien. IRR-TV kouluttaa maassa myös uusia mediatyöntekijöitä. Venäjänkielisiä juutalaisia tavoitetaan TV-ohjelmien kautta Venäjällä ja Ukrainassa. Raamatullisten juhlien aikaan Venäjällä järjestetään evankelioivia konsertteja ja juutalaisia juhlia. Suomessa pidetään retriittejä, joihin juutalaiset voivat tulla virvoittumaan ja pysähtymään elämän perusasioiden äärelle. Medialähetystalo IRR-TV on tehnyt lähetystyötä Neuvostoliiton ja Venäjälle yli 30 vuoden ajan. Tätä varten olemme käyttäneet suurteho-radioasemia sekä Venäjän sisällä olevia valtakunnallisia televisiokanavia että myös suurkaupunkimediamissioita, joiden kautta olemme tavoittaneet yli 70 miljoonaa naapurimaamme kansalaista evankeliumin sanomalla. IRR-TV on järjestänyt Venäjällä suurkaupunkimissioita ja tukee nykyään Venäjän seurakuntien evankeliumistyötä painattamalla seurakuntien käyttöön missiokirjoja, raamattuja ja uusia testamentteja. Lisäksi IRR-TV tekee maassa humanitaarista työtä.
IRR-TV muslimi- ja arabityön osasto tekee medialähetystyötä arabi- ja muslimimaihin. Teemme ohjelmia, joita katsoo 100 miljoonat muslimit ympäri maailmaa. IRR-TVn arabiosasto tuottaa vuosittain noin 1000 uutta TV-ohjelmaa arabian, farsin, amharan ja sudanin arabian kielillä. Ohjelmat näkyvät 15 satelliittikanavan kautta Lähi-idässä, Persian lahdella, Afrikassa, Amerikassa, Australiassa, Aasiassa ja Euroopassa. IRR-TVn lähetystyössä tänä päivänä erittäin tärkeänä osana ovat TV-ohjelmat, jotka näkyvät valtakunnallisen Alfa TV-kanavan kautta jokaisessa suomalaisessa kodissa. Media on tänä päivänä tehokkain keino muokata suomalaisten asenteita ja arvomaailmaa. Suomi sekularisoituu ja monikulttuuristuu nopeasti. Siksi kristillistä sanomaa ja arvoja on pidettävä esillä enemmän kuin koskaan. Alfa TV-kanava näkyy kaikkialla Suomessa. IRR-TV ostaa kanavalta säännöllistä ohjelma-aikaa. Tarkoitus on välittää evankeliumi ymmärrettävällä ja ihmisläheisellä tavalla jokaiseen suomalaiseen kotiin. Nyt pyydän vielä Hannu ja Laura Haukkaa tänne hetkeksi. IRR-TVn johtoryhmää ja hallitusta paikalle. Me haluamme kiittää teitä vielä ennen kuin juhla päättyy. No niin, Laura, Hannu, rakkaat ystävät, on ollut erityinen etuoikeus, että me ollaan saatu olla seuraamassa tätä ihmettä ja ollaan saatu olla osallisena tätä työtä näiden vuosien aikana. Se on suuri kunnia ja etuoikeus. Ja mä tiedän, että Herra on se, joka kutsuu. Ja mä muistan Hannu aina sanoa, että tämä on kutsumustyö. Tämä ei ole työ, vaan tämä on kutsumus. Mutta siitä, mistä me kaikki varmaan olemme kiitollisia ennen kaikkea, on se, että olette vastanneet siihen kutsuun. Ja mä uskon, että kaikki aistii ja tuntee, miten kokonaisvaltaisesti olette antaneet teidän elämänne evankeliumin tähden. Miten kokonaisvaltaisesti te olette laittaneet itseänne likoon. Miten kokonaisvaltaisesti te olette olleet halukkaita kantamaan sen vastuun, mikä meillä on tästä sukupolvesta. Ja näyttäneet meille sellaisen esimerkin siitä. Ja siitä me olemme kiitollisia. Ja mikä mun sydäntä lämmittää, vaikka te sanottekin joo, että seuraava sukupolvi sitten pitää huolta siitä, mutta mä sanon, että se palo, mikä teillä yhä on evankeliumin puolesta, se on jotain sellaista, mikä on esimerkillistä meille kaikille. Ja siitä iso kiitos. Ja toinen iso kiitos, mitä mä suuresti arvostan, kun saan läheltä seurata, me saadaan läheltä seurata teidän elämää, on se nöyryys kaiken tämän ihmeen keskellä. Että miten näissä vaikeissa, ja voitte uskoa, että ei tämä ole helppoa, ei tämä ole yhtä voittosaattoa, vaan kaikista huolimatta, kaikista vuorista ja ongelmista huolimatta. Teillä on se järkähtämätön usko siihen, että Jumala pystyy. Jumala on voimallinen. Ja me kaikki uskon, että koemme sen saman, kun Hannu puhuu. Jumala pystyy. Suuri kiitos nyt hallituksen puolesta, koko johtoryhmän puolesta, koko henkilökunnan puolesta ja koko yhdistyksen puolesta, Laura ja Hannu. Saa taputtaa.
Näimme tässä toisen osan Helsingin kulttuuritalolla järjestetystä 40-vuotisjuhlasta. Jos haluat lisätietoa IRTVn työstä, käy nettisivuillamme irtv.fi. Kiitos oikein paljon seurasta ja tervetuloa mukaan jälleen ensi viikolla.